Ollaan täällä Kutemassa nimisessä paikassa. On kyllä paikalla nimi, mutta Oskun kanssa on tässä Ysitien varressa Kangasalta tuonne Orivedelle päin Siitaman risteykseen. Vähän ennen Siitaman risteystä, kun tulee Tampereelta päin. Kävelyä se 400 metriä suurin piirtein. Täällä on notskipaikat. Tässäkin on näköjään notskipaikka tehty. Tuo päin oli vähän parempi notskipaikka. Siellä oli tuolit ja puita täällä ei tosiaan ole. Tosi hieno näköinen paikka kyllä. Varmaan mökkejäkään ollenkaan. Toisessa notskipaikassa oli hyvä mahdollisuus mennä vaikka uimaankin. Ajattelin, että olisin kiertänyt tämän järven ympäri, mutta tämä näkyy niin helvetin pitkä, että en viitti lähteä kiertämään. Vai mitä, Osku? Oskulla on ainakin hauskaa. Tässä menee jossain joku luontopolkukin, mutta mä nyt erkanin sitä polulta vähän tänne rantaan, tulin kattelemaan.